Tässäpä yksi esimerkki tämmöisestä, mihin pystyy tuommoista käsiskanneria käyttämään. Niin meillä on tämmöinen akseli, mikä menee meidän omiin tuotteisiin ja se on todettu, että se nyt on aika hyvä tuommoisenaan. Ja skannasin sen tuolla käsiskannerilla 3D-muotoon pistepilveksi ja pienten muutosten jälkeen sain sen kohti suoraan tuonne koordinaatistoon SolidWorksiin tuotua semmoisessa muodossa, että sen tiedostokoko on inhimillinen ja se on siellä varmasti niin kuin kohti suorassa koordinaatistossa, että sitä pystyy järkevästi hyödyntämään. Sitten aloin tekemään vaan siihen suoraan sketsiä revolve-toimintoa varten. Se vähän hidastaa nyt vielä SolidWorksia tuo pistepilvi tuolla, mutta sen jälkeen kun siellä on mitat kohdallaan, niin sen voi sieltä deletoida. Tästä huomataan, että se skannattu muoto, geometria siellä taustalla on olemassa ja sen päälle on piirretty suoraan sketsiä, joka on mitoitettu sitten orikoon. Itse pystyn päättämään, missä se oriko menee ja pystyn mitoittamaan tämän aivan miten haluan, mutta tein tästä nyt lähes samanlaisen kuin se on, ainoastaan tuo lukkorenkaan ura on pikkusen. Sitä pitää vähän muuttaa, se ei ihan ollut kohdallaan. Tällä tekniikalla pystyy, tai tämä mikään tekniikka ole, vaan toimintatapa, niin tällä pystyy tekemään tuommoisesta akselista, sanotaan nyt minuuteissa valmistuspiirustukset, että ei nyt ehkä ihan minuuteissa, mutta alle puolessa tunnissa syntyy kaikki kuvat. Ei tarvitse työtömittaa käyttää ollenkaan, jos ei halua.